Moikka vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä teen mun elämäni ensimmäisen tällaisen niinku isokokoisen slime smoothien. Siis by the way, mä oon ihan törkeen pahoillani siitä, että mä en osaa sanoa suomeksi oikein sanaa smoothie. Koska smoothie... Mä osaan sanoa se vaan enkuks. Mä en tiedä, onko squishy sitten tää sama sana, koska mä oon kuullut, että jotkut sanoo squishy ja squishy. Joo. Ja se on minusta ärsyttävää, joten mä toivon, että teitä ei ärsytä se, että miten mä sanon smoothie. Mutta mä ymmärrän, että jos jotakuta ärsyttää. Mutta tosiaan, tähän videoon. Tänään mä teen tosiaan slime smoothie, kuten sanoinkin. Ja siis mä kuvan tän intron nyt jo sen jälkeen, kun mä oon kuvannut sen itse slime smoothie videon. Ja niin kuin, on oikeesti maailman ihanin slime. Mutta en mä tiedä, ei mulla muuta, joten mennään vaan videoon. Ja mä toivon todella paljon, että sä nautit tästä.
tähän videoon ja toivottavasti tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin pistä peukut pystyyn. Ja mä oon tosi pitkään aikaan halunnut tosiaan tehdä tämän Slime Smoothien videon, mutta en tiedä miksi en oo tehnyt. Varmaan sen takia, koska en oo jotenkin niinku, en tiedä, en kehannut sekoitella näitä minun lempparislaimeja tähän. Mut nyt minä uskalsin, minä tein tän. Tää on nyt tehty, hoidettu pois alta. Ja joo, pistä tykkäys, jos sä tykkäsit. Mä en oikeesti osaa sanoa näitä juttuja, että niin kuin, jos sä tykkäsit tästä videosta, pistä peukut pystyyn. Ja kommentoi alas, että mitä sä pidit tästä lopputuloksesta, koska mielestäni tuo on oikeesti niin pojaa slime. Mutta ei mulla muuta, joten heippa ja me nähdään sitten seuraavassa videossa.